Mun mielestä aika lailla yhdessä yössä tuli tänne mökin maisemiinkin vähän tämmönen ruska. Eli eilen tai toissapäivänä, kun kävin tuossa vielä veljen kanssa niin iltakävelyllä, käveltiin pari kilsaa mökkiteitä pitkin, niin oli kyllä ihan vihreätä. Mutta tänään kun heräsi aamulla, katsoi ikkunasta pihalla ja oli aika kova tuuli, niin puisto alkoi pikkuhiljaa tippumaan keltaisia lehtiä. Nopeasti se ruska sit tulee aina näin syksyllä, että nytkin ollaan videon kuvaushetkellä syyskuun puolivälissä. En tiedä kyllä mitä tänä kesänä tapahtui, mutta mä oon sitä mieltä ja mun aika moni kaveri sekä tuttu on sitä mieltä, että tämän vuoden kesä meni jotenkin aivan mielettömän nopeasti. Ja mä en tiedä, että oliko se nyt osasyy se, että kun toi korona vähän niinku loppu ja maailma vähän niinku aukes, niin oli vaan sitten jotenkin ihan todella paljon niinku tekemistä. Että toki mulla se kesä tuntui nyt suhteellisen pitkältä, kun mä kävin siellä Rooman reissulla jo silloin huhti-toukokuun vaihteessa, tuli siellä toukokuun puolivälissä sieltä pois, niin periaatteessa mun prätkäkesä alkoi jo niinku silloin oikein ryminällä. Mutta en tiedä sitten mitä siinä niinku tapahtui. Toukokuun loppuhan oli aika poikkeuksellisen viileä. Kesäkuussa taas sitten oli oikein huippuhyvä juhannus, mitä aika harvoin sattuu olemaan. En tiedä. Ja sitten mä kävin silloin kesäkuun lopussa, mä kävin tuolla Ranskassa vähän mönkijöitä koeajamassa. Että semmoista ohjelmaa mulla tässä on niinku kesällä ollut. Ja en mä muista, teinkö mä heinäkuussa mitään kovin ihmeellistä. Kertokaa kommenteissa, jos te ei meinaa. Ei sitä oikein muistakaan, mitä kaikkea on tullut tehtyä. Mutta mä oon tosta hallintakäsi alkanut pyörittelemään. Tosta verkkokauppaa kuin bulju.fi. Se on työllistänyt käytännössä jokainen arkipäivä. Aina vähintään muutaman tunnin ajan, vähän ehkä enemmänkin. Siellä saattaa jopa 4 tuntia päivässä upota kokonaisuutena, kun mä teen vähän somea, tilailen tuotteita, tutkin uusia tuotteita, pakkailen tilauksia, kuvaan TikTokkeja, kaikkea. Et kyllä siihen paljon aikaa menee. Sitten mä oon tehnyt videoita aika lailla samaa tahtia kuin aina ennenkin. Sitten siinä on ollut vähän kaikennäköisiä projekteja ja muuta, niin johonkin se kesä vaan hävisi. Mutta mun mielestä siinä ei mitään vikaa meinaa. Mä tykkään henkilökohtaisesti syksystä. No syksyssä on jotain kivaa siinä mielessä, kun kukaan ei odota syksyltä niinku yhtään mitään. Et syksy on vaan semmonen, että no se on semmonen välimuoto kesän ja talven välillä. Niin syksy on vähän semmonen, että kukaan ei ajattele, että syksyllä voisi tapahtua mitään kivaa tai hauskaa. Niin siis se aika monella mun mielestä menee se syksy vähän siihen. Että mä väittäisin, että mun ehkä lempivuoden aika saattaa jopa olla syksy. Et en tiedä, mä en oo ikinä ollut semmonen kovin miettelijä sen suhteen, mikä on mun lempivuoden aika, koska talvesta mä tykkään, silloin voi kelkkailla. Keväästä mä tykkään, kun alkaa prätkäkelit, siinä on hienoa keli aina keväällä. Ja sitten kesä, no kesä on totta kai mahtava, mutta sitten syksy, hyvä se on sekin, en valita yhtään. Että tervetuloa vain ruska, tästä se lähtee pikkuhiljaa syksystä tulemaan ja kohta päästäänkin varmaan jo kelekkailemaan muutaman kuukauden päästä. Ei nyt ehkä 3 kuukauden päästä.